Se on Tapio T. Pukinmäen selliltä terve. Tänään ajetaan Helsinki-Brevet 400 kilometriä ja maksimissaan 27 tuntia. Koitetaan pysyä aikataulussa. Tervetuloa kyytiin. Welcome, everybody. Follow the others and ask for advice about the card at the controls. The main thing is that you get the time when you arrive there. That's the most important. Okay, it's now 7, so let's go. Tapahtuman pääjoukko piti sen verran hyvää vauhtia, että oman etenemiseni kannalta pidin järkevänä edetä vähän rauhallisemmin. Mun ensimmäinen etappi oli Pukinmäestä Pornaisiin, jossa mä pidin ensimmäisen oman tauon. Tänään on ihan upea ajo, se ajaa 400 kilometriä. Säätiedotuksen mukaan ei pitäisi sadetta tulla missään kohtaa. Mä oon jättänyt tänään sadettakin kotiin, joten pouta se olisi hyvin toivottavaa. Ja tälle 400 kilometrille aikarajana on 27 tuntia. Mä en ole laittanut mitään muuta tavoitetta itselle muuta kuin, että pysyisi aikataulussa. Arvioisin, että reilussa 20 tunnissa tämä lenkki on tehty. Plus tauot tietysti siihen päälle. Eli 20 tuntia ajoaikaa ja X määrä taukoja. Siitä mä tiedän aina kesän tulleen, että joutsenet ilmaantuu pelloille ja että Pirkan lenkkiin on 3 viikkoa aikaa. – 54 kilometriä tunnissa, ei paha. Pornaisessa nestetäydennys ja siitä Monninkylää kohti. Sanonut, että kannattaa syödä ennen kuin tulee nälkä. Hyvin syöneenä aloitin toisen etapin. Tämä etappi alkoi Pornaisista ja jatkui Orimattilaa kohti. Monninkylää kohti hyvää vauhtia. Ei valittamista. Tauon jälkeen olo on aina mukava freesi. Olen ohittanut Monninkylän ja täytyy todeta, että ihan sympaattisen oloinen nätti paikka. Eipä tässä ihmeempiä tällä hetkellä. Matka jatkuu 23,87 keskarilla maalia kohti hyvää vauhtia.
Edelleen hyvää vauhtia mennään ja siirrytään Uudeltamaalta Päijät-Hämeeseen. Nyt nimittäin edessäpäin siintää Orimattila. Aika rauhassa täällä on saanut ajella. Noin puoli kilometriä eteenpäin menee yksi kuski ja taas puoli kilometriä taaksepäin taitaa yksi kuski tulla meikäläisen perässä. Nestetäydennyksen jälkeen jatkan hyvillä mielin matkaa täältä Orimattilan suunnilta. En nyt turhaan ala mittaria tuijottelemaan, mutta sen verran väliaikatietoja huutelen, että rennolla otteilla satanen on mennyt alle 5 tuntiin. Eli jos tämmöisenä saa tämän rennon otteen pysymään, niin matkanteko on aika simppeliä. Jos nyt mitään ihmeellistä ei tapahdu. Tuohan se olisi ihanaa, kun kahvasta vääntää, niin se lähtee pyörä alta. Jee. Orimattilan jälkeen aloitin 3. etapin, jonka varrella kävin ottamassa ensimmäisen leiman brevettikorttiin Vierumäellä ja pidin Heinolassa matkakeitalla hyvän tauon. Yhtä lailla kun on noita vauhdikkaita alamäkiä, niin löytyy myös ylämäkiä. Täällä saa puskea. Tämä osuus on kyllä mäkinen. Ottaa voimille, mutta täytyy muistaa pitää vaan nesteytyksestä ja takkauksesta huolta. Nestettä onneksi riittää. Ja seuraavalle kontrollille ei ole pitkä matka enää. Osaa olla kyllä kuuma. Täytyy nyt päivällä ajaa varovasti ja sykkiä vaikka sitten yöllä, jos silloin on viileämpää. Tällä etapilla sain pientä esimakua siitä, että tämä reitti on mäkinen. Ja sitten sain myös ajoseuraa. Ajokaveri kertoi, että hauskin on vasta edessä. Mutta ensin tosiaan pysähdyttiin tässä Vierumäellä ja otettiin leimat kortteihin ja sitten kaverin kanssa jatkettiin matkaa. Ei, ne on maalissa jo. Reissun 4. etappi kulki Vierumäeltä Kalkkisiin. Onneksi olin tankannut hyvin, koska tämä osuus kysyi voimia. Mäkinen maasto, vasta tuuli, auringon paahde. Onneksi nesteitä riittää ja evästä on tarpeeksi ja ajo seuraa. Mutta tämmönen maasto tekee ihmisestä vähäpuheisen. Näin on.
vastassa oli aina seuraava ylämäki. Alkaa olla tämä mäkipätkä nyt ajettuna. Komiat maisemat kyllä palkintona. Ja jes, kohta on tauko. Niin, eiköhän. Niinpä. Se on jännä, miten mennään äärilaidasta toiseen. Näiden mäkien jälkeen alkoi osuus kalkkisista Padasjoille, jonka varrella mä näin jotain upeinta järvimaisemaa, mitä mä oon Suomessa pyöräillessä koskaan nähnyt. Tällä osuudella tunnelma oli hyvin seesteinen ja oli ihan mukava ajella aurinkoisessa säässä rauhallisia maaseututeitä pitkin. Ja saatiin myös pieni pätkä soratietä tällä osuudella. Monipuolinen ja upea 40 kilometrin pätkä kalkkisista Padasjoelle alkaa pikkuhiljaa olla takanapäin, kun Padasjoen ABC eli kontrolli lähestyy. Siellä olisi tarkoitus pitää tauko sekä nestetäydennys ja valmistautua sitten viimeistä 165 varten. Todellisuudessa matkaa maaliin oli siis 175 kilometriä. Sen verran oli jo ajettu matka pehmentänyt päätä. Söimme hampurilaiset ja Padasjoelta jatkettiin sitten matkaa Lammia kohti. Se oli seuraava etappi tällä reissulla. Lammilla pidettiin pieni evästauko, josta sitten suunnilleen heti jatkettiinkin matkaa Turenkia kohti. Se oli auringonlaskun aikaa, kun jatkettiin matkaa Lammilta. Seuraava etappi kulki kohti seuraavaa kontrollia, joka oli Neste Linnatuuli. Kuunluisteen aikaan on se eeppinen hetki, kun tulee 300 kilometriä täyteen tuohon mittariin tätä lenkkiä. Se olisi hyvät ystävät 100 kilometriä jäljellä ja sitten ollaan Pukinmäen sellillä ja nautiskellaan ehkä aamupuurot ja sitten minä lähden kotiin nukkumaan.
puolesta alkaa viimeiset hauskuudet, eli matka Pukimäkeä kohti. Nyt kello löi 5:30 ja on aika lähteä. Retrofillarilla liikenneympyrään keskellä yötä. Käsi ylös, kuka muu on tehnyt samoin. Ajettuna on ehkä 350 kilometriä ja maaliin on enää ehkä 50. Pieni kuntolenkki. Järven päässä oikein mukavasti menossa maalia kohti. Tässä vaiheessa ihan rehellisesti väsytti. Pää oli täynnä semmosia unenomaisia fläsäreitä kaikista paikoista, joissa oli käynyt kuluneen vuorokauden aikana. Mutta nyt, hyvät ystävät, alkaa olemaan semmonen tilanne, että me ollaan Malmilla. Ja Malmin jälkeen tulee Pukimäki. Tarkoittaa sitä, että päästään maaliin. No niin, kello on tasa 5. Ihanaa. Aika lailla 22 tuntia. Nyt on aika kiittää tosiaan, että katsoit videon. Toivotan iloa sun päivääsi ja nähdään taas jossakin joskus. Heippa! Ja vielä korttimuodollisuudet ja sitten nukkumaan.